Guarda, poi tagliare bene. Catching in the money. No niin. Omalle radalle. Kuinka hyvin juoksis, niin veikkaan, että aika Cooperin lukemissa olla. Siinä menee raja. Ja sama takaperi. Mystinen laji kun... Lunssikkuus on Mikalla 5/5. Miina Kenttä on tää lähtöpaikka. Mä oon tyhjentänyt keuhkot. Lasten nenät ilman filsua. Mulla on sitä tarkoitus. Saa sen avata jo. Vai saa avata? Paikoillenne valmiin. Hep. Taska on mennyt ihan ykkösenä, ei lupaa hyvää. Virpa! Toi kaali se vaahtos suunsa. Seuraava. Ei me kyllä enää helposti. Cheers. Kato. Tää saattaa hengitys, niin siksi mä tulin näin hitaasti. Niitä saa paremmin vedettyä niinku. Sun nännit on vanhemmat kuin sun hampaat. Hyi vittu! Röyhtä syttää! Mitäs tulee kauhean kakkaita? Jaksaa! Mitä jaksaa? Kolmas kierros vielä lähdössä tästä. Niin, tää on toinen yö. Jaa, poro. Voi vittu, ja hän meni. Anna mennä. Vielä yksi. Tää A-olut oli ehkä huonoin vaihtoehto. Vahto on ihan helvetistä. Lonkero tai tommonen somerspuolsa. Toimivaa. Kuulin äsken väliaikaa tietoja, että kaikki vedettiin eka kierros maailmanennätystahtiin. Eli siis yksi kierros alle sen, mitä kaveri veti neljä maailmanennätyksessä. Sillä lailla tulee sieltä hyvä. Onks se nyt? Viimeinen kierros. Nyt lähtis viimeinen. Saatana. Tuo vähän työntää, mutta kun ei ole tulla. Niin.
Näinpä. Mulla on kyllä ihan ok hitumatka toisaalta, että pari kertaa olisi varaa puklata tällä viimeisellä kierralla. Maahasta tulee kohta tämmösiä pikkuolvin nelosia. Hyvä, jaksaa, hienoa. Haistapa kusinen paska. Heitän pyyhkeen kehään. Loppuhäämettä. Tää on raju laji. Tarkoitan kilpailuun. En mä viimeiseksi jää, mutta jos sä nyt jäät kesken, niin mä haluan niinku lopettaa niitä. Kyllä, kyllä. Mä otin tän sun puolesta tän iskun vastaan. Ai niin, täältä juorki. Nyt vaan sanon, että mä täällä voittaa tän kisan. Mä oon aika paljon muita edellä. No niin, nyt täytyy mennä. Moro. En ota kyllä spurttia. No niin. Hyvä fiilis on. Eikä tullut puklua. Muutama metri vielä. No mä halvoin. Noin. Kyllähän siinä hiki tuli. Merana. Mutta miellyttää tää näkyy, että katoppa tonne. Mä oon näin paljon edellä noita muita. En oo ikinä juuri mitään voittaa. Tänään on se päivä. Tää on kuningaslaji. Mitkä ne fiilikset? Häviäjä, ne on helppo olla olemassa. Jätitkö sä homman kesken? Joo, mä luovutin. No, ei pysty. Tulee oksena. Huippu-urheilijatkin joskus kesken. Niin. On näin. Vietä spurttia sieltä sitten. Ei kuskata. Nuoret, älkää polttako tupakkaa, älkääkä juoko viinaa. Käykää koulut. Jos soitatte musiikkia, niin vain harrastusmielessä. Ja juokaa vain kaljaa. Tähän tarkoitukseen. Ja koulut loppu, sen mä sanoin jo. Ja ei esiavioista seksiä. On samoilla linjoilla. Mutta kaljamaili olympialais. Ensimmäinen kerros oli mun mielestä kaikkein pahin, kun sinne tuli niin hirveitä röyhtäisyjä. Mutta sit se ehkä elimistö ymmärsi, että nyt tää tilanne on tää. Että nyt vedetään kaljaa näihin ja juostaan tällä. Että kai siellä poliisi on perässä. Niin, no se on just semmosia. Siellä poliisia ollut, mutta apa olihan.